Tiina sai saumurista takaisin. Se oli huollettavana, haettiin se ja tultiin taksilla kotiin. Käytiin kirpputorilla matkalla ja mä ostin korvakorut. Ja aion käyttää niitä ja kokeilinkin jo sinettileimasimena. Se toimii suhteellisen hyvin, vaikka ei ole kovin syvä toi kuvio. Jumalan ja oikeuden nimeä, vai mitä tuossa lukee latinaksi. Se on Britannian käyttämä latinankielinen lause Britannian ja varsinkin Skotlannin ulkopuolella. Ostin kanssa 10 metriä kaksipuolista teippiä, joka sitten ei olekaan kuin yksipuolista. No, en tiedä mihin sitäkin sit käyttää, mutta johonkin. Et kaikelle löytyy paikkansa. Joo, no niin, moro taas.